On muuten kaunis päivä. Aha. No en kyllä ymmärrä nyt sinun asennettasi tähän toimintaan, mutta... Ohoho. Kai kun aurinko paistaa kauniisti ja tässä on kiva aurinkoa ottaa ja levätä ja... Mikäs sieltä tulee? Oho, no ehkä minä tästä taidan vähän lähteä jaloittelemaan tänne päin pikkuisen, kun tässä jalatkin on sen verran no, tuossa lentomatkalla tulleen sen verran. No, ehkä minä jatkan matkaustikin. Hei hei, sitten vaan kaikki kaverit. Kiva tuntua.